tulla Helsinkiin. Hänelle maksettiin lennot, hän jätti sen tilaisuuden käyttämättä ja tota, mä puran tämän kihlauksen virallisesti täällä ja sen jälkeen se on lopullisesti. Hei Johanna, nosta käsi ylös, täällä on seuraava ehdokas. Mikä hei, kuka haluaa olla Tuksun prinssi? Löytyykö käsiä pystyy herrat? Jouko! Siellä on kato paljon ehdokkaita, kuule tästä kun lähdet keikan jälkeen tonne, niin varmasti tulee miestä kainaloon. Niin, kiva kuulla. Jouko on aika vahva ehdokas tuossa seiskapaidassa tuossa eturivissä. Nyt jätetään puheet sikseen ja annetaan Johannan ja Juliannan lauluäänten lumota teidät tässä siis RMI:ssä seiskashowssa.